Kohta puretaan kaikki lattiamatot pois. Ensimmäiset jäärataajat on ajettu tuolla ja Marko vähän näytti, että miten vedetään etuvetosella autolla mutkaa. Ja kaikista pemarimiehistä ollaan menty heittämällä ohi. Kihiri antennin päälle. Käsiä löytyy. Tuli supparipaketti, tuli Toyotalta, niin... Te olette tänne laittanut oikein kuvaputki televisioon. Myyjä sanoi, että ota se. Niin. No me otettiin. Jotta mä pääsin kokemaan tän hypeen, niin mulla oli pakko ostaa tällainen. Punaista ja vihreä. Onks tää niinku joku latolöytö vai? No, keittäkää tää, kun tähän satulaisee. Nyt on Pemari ilmattu ja... Niino. Terve! Äijäkin on herännyt. On, joo. Ootko näköjään suihkussakin? Ei mitään, mulla on täällä joku haastattelu menossa näköjään. Niin tota mä... Pasilla aina, että sulla on kevyt keikko siellä, noniin. Mikä oli? Nikon nopeasti lähdetään käymään jääradalla päivä. No joo, aamulla kyllä. Mikon, pidetään kiva päivä. Joo, 19.57 loppia siltä. Mut siis... Mut mä kyllä odotin sen, että saattaa tulla ihan mitä vaan, kun no lähtee. Mehän nähtiin Rusalla silloin viime yönä, niin johon tästä oli puhetta. Ja äijä järjesti hinauksen, vaikka olit päässyt vasta nukkumaan. Niin. Ei, kyllä lapset piti mut hereillä heti aamusta. Kuinka monta autoa sulla on täällä ajossa nyt, niin kuin täällä pääkaupunkiseudulla? No ajossahan ei ole varmaan kuin 6-7 autoa. Että kaikki ei ole ihan ajossa aina. Niin, kaikki niin. Osaa vähän rempallaan välillä tässä. Ja ei kaikille aina ole kuskia. Niin. Nyt olisi kyllä ollut kuskeille vähän tarvettakin, kun arkena on hirveä kiire nyt, kun kaikilla on niin kiire, niin sitten on apukäynnistyksiä kaikkiin niin paljon. Mikäs teillä oli nyt tämän viime viikon tilanne, kun oli nämä erikoispakkaset, niin teiltä on varmaan ollut aikamoista. Ei mitään tietoa muuta kuin mentiin ihan pirusti. Oli kyllä niin paljon, että en vielä edes tiedä. Hirvittää sitä henkilöä, joka alkaa laskutusta tekemään. Ai niin, se on minä. Se on hyvä, kun on tämmöinen kiire viikko, niin sitten Niko tuo vielä tämmöisen. Ei, mutta se oli hyvä syy, että mä tuun tähän niin pesemään tuon auton vielä, niin saadaan puhtaaksi. Kyllä. Niin siinä kävi vielä sellainen tuuri, että sä olit eilen ollut niin väsynyt, että et jaksanut tähän eilen yöllä laittaa tätä. Nyt sitä sattuu olemaan nyt. Niin, niin. Siinä oli tarkoituksensa, että minkä takia sä et pistänyt. Käydäänkö me katsoa, mikä auto se oli, mikä siihen piti tulla? Tämä oli, viimein oli semmoinen huuhtelu. Niin. Ja nyt mä sen niin kuin melkein pesin. Niin, niin. Eli runkoaineella kaikki liat pois. Ja tämä on vähän siitäkin isommille autoille. Sitten. Melkein miljoona autoksi, niin siitä saa ihan siistin. Lumikoneita ja tämmöisiä, mitä nyt lavalle tarvii, tai sitten kuorma-autoja ja rekkoja pystyy puomilla viemään tällä autolla. Näitä meillä on se nelisen autoa, tämän kokoisia, niin kuin, millä pystyy viemään vähän isompiin. Ja sitten lavalla menee mitä vaan. Menisikö, no crafteri ei tarvitsisi ihan näin isoa kyytiä, jos no ei, mutta sekin menee tarvittaessa. Joo. Sä oot tehnyt markkinoa niin hyvin, että kaikki melkein tietää. No, sä oot pitkä aikaa. No nyt se huomasi, että kun oli pakkasta ja näin, niin nyt se puhelin soi kyllä ihan riittävästi ja vähän ylikin, mutta niin. Tietenkin hiljaisina hetkinä niin saisi olla enemmänkin työtä. Joo. Autoja on 16 kappaletta, niin jos niistä 6 liikkuu, niin 10 seisoo. Joo. Mutta toki meillä on sitten semmoisiakin autoja, mitkä ei ole koko ajan ajossa. Mites nyt tuleva kesä, näkyykö eri hinauksen hinuret jossain driftingkisoissa? Kyllä me ollaan niissä mukana. Ollaan me aina oikeastaan oltu niissä jo. Joo. Olemme edelleen. Noniin. No niin, hieno homma. Joo, se on ihan mukavaa sinne, kun pääsee itsekin joskus. Sitten jos menee joku tai kuski tai pari, niin sitten jonkun pitää täälläkin päästä tehdä työtä. Niin, kyllä. Kyllä tässä kun veti 2 kertaa kello ympäri eilenkin melkein niin kyllä se vähän alkoi tuntua. Se on vissi sitä, että tässä ei niin sillä ei ole työaikoja, kun sä et voi itse päättää, että milloin tuolla autot hyytyy. Että näin se on. Joutuu vähän päivystämään. Ja on se mukavaakin. Ei se, kunhan saa jonkun verran unta, niin kyllä sitä jaksaa. Ja kyllähän mulla tuossa toimistotyötäkin olisi, mutta ne on pakko siirtää aina vähän eteenpäin. Sitten. Varmaan auttamisen ilostakin tulee sellaista niin kuin voimaa tuossa työssä, että on. Pääsee jeesaamaan. On, ja sitten kun sieltä pystyy yllättämään tai niin kuin ole paikalla niin nopeasti, että mutta ei aina, ei voi sanoa, että aina, sitten kun joka puolella tarvetta, niin sitten joutuu rehellisesti sanoa se ajan, että nyt saattaa vähän kestää sinne asti. Joo, kyllä. Mutta monesti tuli sekin, että ai sä tulit näin nopeasti. Kyllä, kyllä. Eipä mitään, kiitoksia tosiaan, kun olkaa hyvä. Sai tuon hallin tuosta noin käyttöön, niin siitä tuli iso apu meikäläiselle. Ilman muuta, ja meillä kun tuossa on tilaa, niin kyllä me voidaan jeesailla, että ja nyt pääsin itsekin keikan päätteeksi tähän huuhtaseen auton. Yes. Kiitoksia. Yes. Kiitos. No niin, nyt on auto korjattu ja nyt lähdetään sitten testaamaan. Hyvää huomenta. Nyt on päivä numero 2 Pemarin talviautoilua. Ja mä tosiaan sen jäädytin episodin jälkeen pääsin vähän ajelemaan.
ajelemaan tänne, mutta niin kuin kuvasta näkyy, niin lämmitistä laitetaan ei toimi, että jäätä on joutunut skrabailemaan tästä ikkunasta, kun tämä puhallin ei toimi ja vähän se jäähdytin näistäkin vilkutti, mutta mä luulen, että se vaan ilmaili. Katsotaan, miten tämä nyt lähtee, että 20 astetta on pakkasta nyt. Hyvin tämä kyllä lähtee käyntiin, ei siinä mitään. Niin mä lähden nyt motonettiin ostaa puhallinta, koska... Hetkonen. Ei tapahdu mitään. Ja otetaan siitä hanskat kädessä ja... No. Tässä on tää mun... No. Noni, se meni sinne. Skrapataan nyt tää... Laitetaan ulkopuolelle. Noniin, päästään jatkaa matkaa. Anteeksi huono äänenlaatu, kun mulla on kamerat ihan jäässä ja täällä on tosiaan yli 20 astetta pakkasta. Mä en tiedä, olisiko 25 tällä hetkellä. Lasi oli ihan jäässä. Mä oon varpaat niin jäässä, että mun oli pakko tulla Anssille sulattaa nää varpaat, kun mulla ei enää veri kiertänyt, että en tuntenut enää varpaita, niin nyt mä tein pikku välipysähyksen, 10 minuuttia oli tuossa lattialämmityksen sulettelmassa varpaita ja nyt mä skrapaan ton lasin tosta ja jatkan matkaa tallille, mutta on hurjaa touhua kyllä, niin kuin näkyy, niin tunnin on ajanut ja lumet on vielä tuolla, niin tää on tosi kylmä. Ja näin ollaan selvitty jäisistä olosuhteista aina tänne tallille asti. Ja meinasin, että saan korjattua tämän homman itse, mutta niin taas kaverit yllätti ja Keke tuli tänne paikan päälle ja tuli auttamaan. Ja mitäs me huomattiinkaan sieltä? Sieltä puuttuu niin kuin toinen ropelli kokonaan. No se ropelli ei ihan itsestään tuolta häviä, ja sieltä puuttuu vähän pultteja. Ja... No ei mitään, mitä me nyt sitten tehdään? Annetaan suoraan virtaa sinne ja katsotaan, että pyöriikö toi... Puhalli jollenkaan. Mä en äsken sanonut videolle, mitä sä teit? Otit sä virtaa? Ei, kun se jäi sormet tonne ropellin väliin, kyllä se ropelli pyörii. Joo. Akselille terveisiä. Sullahan on sormi rikki. No vähän. Varo nyt, ettei sä vie sormet. Olon! Hetkone. Eli meillä on sitten se vastuskin rikki. Eli missä se on se vastus? Ei mitäänkään. Mitä työttis sitten? Tämä operaatio puhallin nyt vähän taas laajentuu, niin kuin nämä yleensä tuppaa tekee. Mitäs me nyt irrotetaan sieltä? Tai siinä irrotetaan? Hanska Lokero ja ihmettelee, että mitä kaikkea täällä on. Ensin vastus tarvitsisi löytää täältä jostain. Kohta puretaan kaikki lattiamatot pois ja hakataan bitumia pois. Tähän tultava kaari. Mitä sä löysit? Sen sun vastus. Vastuksen löysit? Joo. Loppupääkin? Joo. Tuollahan se on. No niin. Ihan kaikkein keskellä. No hyvä, hyvä että se löytyy. Nyt vaan pitää ottaa sitä kangasta pois sieltä. Ei sit tarvii ottaa. No siin ohjees tarvii. Ohjees tarvii, mutta en mä ota. Mä olin kova jätkä, että mä otan sen ilmaisin. Okei. Okay. Hän lähti myös irti ja se on etuvastus ja se lähti tuolta noin ja nyt ne onkin sitten osat irti ja voi ostaa uudet. Ensi viikolla miettii ajamista uudelleen, mutta... No niin, säkin oot päässyt tänne. Juu. Memaritalkoisiin. Välillä näin. Näinhän siinä käy, että... Joskus kerkee tekee muitakin kuin omia, niin... No, vanhaa mallia, Niko hajottaa ja muut korjaa. On normaali. Tässä nyt sit tuli käymään. Otas mitä täällä tapahtuu, tää toisella puolella. Mitäs täällä tapahtuu? Siellä on... Kato, uusi tuuletin on menossa. Paikalla. Tässä oli tää vanha. Tästä puuttu tosiaan puolet. Melkein paikallaan. Tällä kertaa on tällainen homma. Otetaan kääntöpalat tänne. Tällä puolella tuli vähän ongelmia raadetangon ja raadetangon pään kanssa. Ne oli vähän jumahtanut kiinni. Tuossa niin uudet nuo osat. Tää on aika suppeli homma tällaiseen nelikutoseen pemariin laittaa kääntöpalat. Tätä joutuu lyhentämään tätä raadetankoa ja uutta raadetankon päästä. Ja tästäkin tarvii ottaa tätä pois. Elikkä tosiaan se kääntöpalahan tulee siis noin tonne vaan. Että siinä
siirretään tota raidetangon päätä vähän lähemmäksi napaa, niin saadaan kääntyvyyttä enemmän. Nämä on 25% lisäävät palat. Eipä mä tiedä mitä muuta mä tästä nyt kertoo. Mutta kun että laittaa tuo toinen puoli kasaan ja vähän säätää aurauksia ja muuta kohilleen. Muuta kuin hana. No niin, tilanne on se, että yritys numero 2 lähtee Hyvinkäälle. Ensimmäinen yritys meni siihen, että siitä hajosi paisari ja tuuletti ja jne. Että näittekin sen. Nyt te ajatte, että mä otan sen kärryyn. Mutta toihan on niin jäässä, että yksinkertaisesti mä en saa sitä. Vetoauton jätin sitten tähän talliin sulamaan, koska se ei nyt mahu mukaan. Niin no kello on nyt 15:01 ja me käytiin tytölletti kypärää ja voi että näitä yrityksiä. Saa nähdä päästäänkö me tänään tänne Hyvinkäälle ollenkaan. Ja sitten tää Dellin kone. Jos ei sulla virta tuossa, tää kannettava tietokone, jos ei sulla sähkö tuossa piuha tuolla noin, niin ei muuta lähde käyntiin. Että terveisiä vaan Dellille. Että mut joo, mun pitää saada verensokerit palautua, että meikäläisen pulssi tasaantuu, käydään Mäkkärin kautta ja kokeillaan mennä tuonne Hyvinkäälle tuolla Pemarilla. Katsotaan mitä tästä oikein tapahtuu. Ei tää nyt niinku meinaa lähteä oikein. Ja vihdoin ollaan siis täällä Hyvinkään vauhtipuistossa. Nyt lähdetään katsoa, että miten tää ratakireä Pemari selvii tosta Hyvinkään radasta. No niin, ensimmäiset jääratajat on ajettu tuolla ja onhan se hauskaa. Tää on vähän liukas, kun se on todellakin jäärata. Mut kolmosella pääs ajelemaan ja Neela oli mukana ja ajeltiin vähän varovaisemmin. Mutta Neela, miltä se meno maistui? Jännittikö? Ei. Mut sä et huutanut yhtään, etkä halunnut poistaa. Sä sanoit, että yksi kierros vielä. Vielä ensimmäisen ajo kerran jälkeen, niin näyttää vielä kulmat ehjiltä, että niin pikkasen ajattiin penkkaa, mutta puskuri otti sen hyvin vastaan ja täällä on tämmösiä korolliakin. Joo, höntsövehkeet on kans päässyt tänne näin. Miltä se meno näytti? Ihan hyvältä näytti. Ei meinannut Nikon perässä pysyä. Kuinka yritti? Piti ajaa vähän rauhallisemmin, kun oli toi Neela kyydissä. Mitä oot tykännyt On oikein hyvä tämmöselle, joka peukalo on keskellä kämmentä eikä autolle osaa tehdä mitään, mutta kiva ajaa, niin sopii oikein hyvin. Mähän on kuvannut tästä esittelyvideonkin, mä voisin linkata sen tähän näin sitten niin, tähän videoon ehkä. Ratti, siellä on vaihekeppi, käsijarru löytyy, meillä on hirveästi sen numeroita. Siellä on ilmastointi, tai no ei ole ilmastointi, mutta siis lämpöä pystyy säädellä täältä. Pioneerin mankkaa löytyy ja sisusta on harmaa. Sitten siellä on lattiamatot löytyy, jarrupoljinta ja kaasupoljinta ja kytkinpoljinta ja tuuletusta, mistä tukka hulmuaa ja kaikki löytyy. Siinä on meidän tyytyväinen Toyotan omista. Mitä sä oot tykännyt ajella tällä? Mä oon ollut tosi tyytyväinen. Tää tuli meidän perheeseen nyt ihan uutena ja me ollaan oltu molemmat niin tosi tyytyväisiä tähän, miten luotettavasti se on meitä kuljettanut. Ja kaikista Pemari-miehistä ollaan menty heittämällä ohitte näillä tehoilla. Ja eikö tää tätä aika taloudellinen? On joo. Tää menee noin 5 litraa satasella ja 0-100 alle 4 sekuntia. Siellä on mikkihiiri antennin pää. Onko tää vakio vai onko tää lisävarusteena? Tää on lisävarusteena. Okay. Näytätkö vähän takakontin vielä tosta, että joo, minkälainen tavaratila siellä on, että nykyään autoissa, niin että täytyy vähän ottaa huomioon tämä, että miten käytännöllisyys. Joo, meillä on nämä automaattiset peräluukun avaustoiminnot löytyy. Ja joo, siellä on oikein superifuufferit ja kaikki. Tää tuli lisää varustena Digital Designin subwooferin. Niin sä otit sen supparipaketin. Joo, meillä oli supparipaketti, tuli Toyotalta, niin vähän niin kuin kaupan päällisiksi, kun ollaan niin hyviä asiakkaita oltu ja vuoden varrella tilattu niin monta Toyotaa. Niin oliko niin, mitä Sveitsin kanaali, että niin kauan tämä oli siellä? No siellä tämä nyt jäi sinne. Meillä on semmoinen Toyotan Premium-jäsenyys, niin me päästiin siitä ohitte ja tämä Corolla tuli suoraan lentokoneella Suomeen, että okay. Me skipattiin nämä kanavahommat kokonaan. Joo. Teillä oli joku vanhempi Toyota kanssa tuolla, niin käydäänkö kanssa katsoa sitä? Meillä on semmoinen historiamalli. Löytyy tuolta takapihalta, mä voin käydä sekin tuossa kurkkaamassa. Joo, käydään tsiikaa. Täältä meiltä löytyy tää vuosimalli 1991 Toyota Corolla 1.3. 70
tää 5 hevosvoimaa. Tässä nyt on mietitty, kun 30 vuotta tuli täyte, että ruvetaanko museorekisteriin laittamaan autoa. Että. Siinä on Japan Racingin pölykapselit. Silloin kun vielä Japan Racing 30 vuotta sitten oli olemassa, niin ne on siihen laitettu. Te olette laittanut tähän vähän isompaa jarruun näköjään, jarrupakettiin. Joo, ei, ne on vaan maalattu, että ei siihen mitään ole vaihdettu. Että nämä on ihan puhtaasti alkuperäiset ja ne on sitten maalattu. Joo. Tulee vähän tuommoista racing lookia. Sä oot laittanut tähän sumuvalotkin. Joo. Katsojia varmaan kiinnostaa, miltä näyttää 1/3 kone. Joo, no se voidaan katsoa, mitä konetta alta löytyy. Onneksi tulee pimeä, niin, niin ei näy sit kaikki ruosteet. Niin, nimenomaan. Sitä rupeaa pikkuhiljaa iän myötä olemaan. Iän myötä rupeaa. Siellä on jotain punaista kisseliä. Mitä toi? Marjakeitto. Marjakeitto meillä se ollaan käytetty siellä. Onko teillä mennyt kansipahvithan näissä yleensä menee? Niin joo. Onko siellä mennyt ne ylyt ja ne on kaikki se, ne on siellä se ihan hyvässä samassa sovussa. Niin joo. Se ruokakin menee mahassa sekaisin, niin me ollaan ajateltu, että se on sama näissä moottorivehkeissäkin. Joo. Eli minkälainen kone tässä nyt sitten niin on? Ainakin tähän on turpa laitettu vissiin jälkeenpäin. Joo, se on tullut jälkiasenteisena. Missä se on? Hyvä kysymys. Ei no. Mitään. Mulle sanottiin vaan, että siellä on asennettu turpo, mutta en mä tiedä, missä se on. Joo. Tällainen näyttää Toyota Corolla. Mikä tää on? 87, mikä tää oli? GR Corolla. GR Corolla. Joo. Bling. Tässä ei ole turvatyyny ollenkaan. Tää on joku racing-molli. Juu. Täällä on digitaalimittarista. Se on jälkiasenteinen. Niitäkin saa Motonetista. Te olette tänne laittanut oikein kuvaputki televisioon. Ja pystyykö sillä pelaa pleikkariin? Ei pysty sitä. Tää on tämmönen karvalakkimalli. Sitä paremmissa malleissa saa. Saaks näihin virrat laitettua? Saa laitettua. Siellä on akku vielä jäljellä. No justiinsa vähän vanha rupeaa akkukin olemaan. Täällä niinku vanhoissa autoissa yleensäkin ilmoittaa, että vältä liiallista kiihyttelyä. Oletko vältellyt? Parhaani mukaan ei. Meillä on tapana ajella ihan hissukseen. Kyllä. Kyselit sitä Time Attack-sivustoa tässä tänään. Joo, siis ihan. Siis, että katsojaksi olisi kiva lähteä käymään. Katsojia varmaan kiinnostaa, että miltä tämmöinen laitos kuulostaa. No mä voin laittaa, mitä imuri kuulostaa. Oletko osallistunut pakoäänikisoihin? En ole on osallinen. Ne on vasta kesällä kyllä. Ne on vasta kesällä, mutta siihen mennessä meidän pitää sitä HKS-putkistoa tähän laittaa, niin sit voidaan osallistua. Mites Veera, sä oot tykännyt tästä Corollasta? Tää on ihan kiva, ikäisekseen. Oot tykännyt vähän vanhemmasta. Joo, kyllä tää. Mitä sitä näitä uusia? Niin, kyllä. Meillä on reilun kokoinen peräkontti. Tila on vertailupohjainen. Meillä on tämmönen harja mahtuu. Te ette tähän ole ottanut supparipakettia? Ei, tää tuli ilman supparipakettia, että meillä oli joku racing-paketista ne puhuu, että joku sellainen tähän tuli ja mä en oikein taaskaan tiedä, mitä se sisältää. Myyjä sanoi, että ota se. Niin, no me otettiin. Kaikki hypee tämän auton takana on tietenkin se yksi juttu ja tietenkin halusin itse päästä kokemaan sen hypeen, että sä ostit tämän. Niin, jotta mä pääsin kokemaan tämän hypeen, niin mun oli pakko ostaa tällainen ja sitten niin Sami autoja vuokrataan myös. Se on ihan eri asia. Mutta se... Hyvä se nyt sanoo, kun autopihassa. Niin kyllä, ei tosissaan niin kaikki se teknologia, mitä tähän autoon on lyöty. Ei se sisusta ei ole kummonen ja ulkonäkö on kiva, mutta se kaikki moottori ja nelivetojärjestelmä, niin se houkutteli. Mulle sit nelivedosta, että se on niinku tässä autossa jotenkin erilainen. No sen pitäisi olla niinku hyvin lähelle VRC-auton nelivetoa. Ja kyllä se tuolla mitä Lapissa lumessa ajo, niin ei se kysele eikä yski. Että se kyllä menee ihan kiltisti siellä. Ja vetosuhteet saa sillä tavalla, että kun me ajetaan normaali ajomoodilla, niin se on 60 eteen ja 40 taakse. Sportilla ajaessa niin 70% taakse, 30% eteen ja sitten kun pistetään track mode päälle, niin se on 50-50. Elikkä siinä on aika paljon noita mahdollisuuksia. Kyllä, että ihan tilanteen mukaan. Että voipa... Se myös toimii sinne. Mitäs tuo luistoneisto nykyautoissa, kun ei tunnu saavan luistoista no pois? Tässä mallissa ne yksi napin painallus niin lähtee kaikki pois. Se on niin kuin oikeasti. Se on oikeasti kaikki pois. Ja kässärihän on sen tyyppinen, että kun meillä on nelivetoauto, kun kässäriä vetää, niin se poistaa vedon takapyöriltä, mutta etupyörät jatkaa vetämistä edelleen. Eli pystyy hallita sillä. Kyllä, niin. Kyllä. Että ensi vuonna sitten niin driftikisoissa nähdään. Se on just näin. Joo. Ja Kekekin oli täällä näin. Miltä se meno on maistunut? Oliks mä vähän myöhässä? No, et se nyt silleen kauhean montaa tuntia. Sovittiin, että lähdetään 11 aikaa hallilta, niin sä tulit 3 tänne.
Niin, pikkasen mutta mulla oli pari pikku juttua. Tää on lastenhoito tällaista. Että. Jep. Katsotaan, millä autolla sä ajoit. Ei sitä kannata, kun se on niin ruma. Älä kuvaa sitä. En mä kehtaa kertoa edes, että mä oon vaihtanut merkkiä. Niin, YouTube-ihmiset niin. On varma, että mikä se Keke Valvo? Mennäänkö katsoa vähän Keke Valvoa? No, käydään nyt vähän. Se vähän typistyy ja vaihtoo väriä. Mut tarra täällä on. Väri on vaihtunut. Hetkonen. Kaksi ovea, eli tää on sporttimalli. Se on aika paljon lyhyempi kuin Volo. Äijä on siirtynyt Pemariin. Näin pääs käymään. Voi. Jep, siitä se alamäki alkoi. Miksi Pemari? Siinä tuli vähän Volvon kaa tenkkapoo, kun kaivon kansi oli noussut pystyyn ja se teki vähän tuhojaa auton pohjaa. Ja oli pakko joku auto ostaa, millä kulkee töihin. Se oli ainut fiksu siihen rahaa vuoden leimalla. Vompatti. Äijä, se menee nyt tuolla vompatilla. Ja... Jep. Tällainen. Hei, käydään katsoa yhtä peltoa. Rataa tossa nytte, mutta hei, me päästiin ajamaan nyt ainakin. Jep. Pari kierrosta. Täältä menee portit kiinni, niin pitää laittaa muksu kyytiin ja lähdetään seuraavaan paikkaan. No niin, me päästiinkin tänne toiselle radalle. Sitten Marko ottikin tässä on sitten vähän esimakua tästä. Mitäs mutka pääs yllättää? Siinä oli nyt vähän sellainen tilanne. Tilanne yllätti. Tilanne jollain tässä aukon käden, niin lopputulma on tässä. Marko vähän näytti, että miten vedetään etuvetosella autolla mutkaa ja näin siinä sitten meni, että tilanne nopeus vähän yllätti. Tiedätkö ketä maatalousisäntää, joka voisi vetää sut täältä? Jaa, se on tulossa jo. Tuolta se tuli ja tonne se meni. Lähdettiin vähän ajaa ralliin, mutta siinä kävi tällaista. Mä katsoin, että sulla oli tilannenopeus aika kova tohon mutkaan. Joo niin, Hyvinkään radalle ei ehditty tosiaan ole kuin puoli tuntia, niin tultiin tähän Secret Placeen ajaa vähän peltorallia. Niin Keke tuli mukaan ja meikäläinen ajaa tolla ja eiköhän me täällä saada autot rikki viimeistä. Vetokalusto onkin jo paikalla, niin sai vedettyä ton auton veksi, niin homma jatkuu. Nopeampi, etuveto vai takaveto? No nyt oli se sun auto vähän nopeampi. Mitäs Keke, miltä rata tuntui? Ei, se on tekninen. En varmaan huomaa. Kyllä se vähän muillakin osuu. Ai että. Tehdään tää tarkistus. Joo. No niin. Miltä se tuntuu olla kyydissä? Siinähän se menee ihan poikittain.
Onko se vähän niinku ammattimies olis puikas? Katsotaas vähän, tää savuttaa sen verran, että oli pakko tulla tänne varikolle. Että... No, keittääköhän tää, kun vähän savuttaa? Haiseekin jotenkin. No, se varmaan tulee ylimääräinen näistä pois. Yritetään ainakin hajottaa tämä, mutta katsotaan miten onnistutaan. Joo, ihan normaalilta näyttää. Joo, ihan hauskaa puuhaa. Kävikö jotain? Ei. Mennään katsoa, kun Marko halusi näyttää meille rallikalantin. Keskikorvelle ja Heinoselle terveisiä, että me hankittiin Neelalle kanssa lumitöihin traktori. Vai mitä, Marko? Joo. Joo. No niin, mitäs se Marko halus näyttää? Minkä sä tosta? Tällä. No, kalantti. Mennäänkö sä VRC-hommiin? P-ryhmään, tiedätkö? P-ryhmää, sitä sarjaa ei oo enää. Että. Talli perustetaan. Joo. Historikki. Historikki ralli. Vähän se myllytystä vaatii, mutta... Niin, on punaista ja vihreät. Onko tää niinku joku latolöytö vai? Kertokaa kommenteissa, että tiedättekö mikä auto tämä on? Ootteko? Tällaista. Ei tää lato löytä, kun tää on kuusealta löytä. Kuusen alta löytä. Siellä on kuppipenkit ja... Onks täällä kaari? Puolkaaret. Pikkasen haisee sellainen, että ei oo tota ihan eilen otettu sinne kuusealle. Mehän tota, no, niin saadaan tästä driftitaksi, kun tää on neliovinen. Niin. Pitäisikö meidän Skyllen tekniikka laittaa tähän hei? Oikeesti. Laitaanko Skyllen tekniikka tähän näin? On niin iso kori ja painava, niin... Ei mut kun tää on neliveto. Näytäks konepeliä? Muistaako katsojat, että minkälaista ryhmää tällaisella on joskus ajettu? Tiedätkö luokan? Ai niin, mersumiehet on kuumissaan, kun... Saaks toi mersu näkyy, mikä sulla on tuolla? Mersumiehet on ihan kuumana, kun ne näkee tuon sun autot. Dokki. 16 valve. Ei oo OHC, kun on dokki. Double, mikä overhead comes. No niin, se on hieno peli. Muuta kuin jääradalla. No niin, nythän tää näyttää pahasti siltä, että tää vuotaa nyt vähän väärästä paikasta. Uskaltaako avata tästä korkkia? Painetta tuntuu korkkiin vasta. Kiahuu! Kiahuu! Korisee vaan. Tämä keitti, tämä B. Päästetään vähän isompia höyryjä pois tuolta ja vettä sinne ja silleesti. No niin, nyt on kone jäähtynyt vähän lisäsi vettä sinne, niin katsotaan matka taas jatkuu. No niin, nythän se pokkas uudestaan tota. Driftin videota kattelin viime yönä tuossa. Joo. Nyt on se tosiaan termarikotelosta, se rupes vuotaa sen verran, että se jäi tähän matkan varrelle, niin se tota voikin olla sellainen homma, että otin tosta tommosen pikku akkutestin ja meillähän kävi nyt näin kiiloisesti, että jäin suustani kiinni ja... Kato! Lähti se käynti! Äsken ei meinannut lähteä, vaan nyt lähti. Niin... Nyt ei taas vaan, mutta siinä varmaan termarin kotelo pitää vaihtaa. Niin sieltä se rupee puhaltaa läpi. Tässä
avuliaat ihmiset tuli kysellä heti, että mikä vikana, kun Pemari seisoo. Että. Kuulemma rifti... Ensimmäinen kysymys, paljonko myy? Niin, riftiäjiä, että tota näin, mikä sulla on joku rifti... Ei, siellä on vähän aiheuta, 202 Mersua ja 36 Pemaria, että katsotaan nyt kumpaa rakennetaan. Riippuu paljon, oliko nämä moottoreja mulle tästä. Niin, aivan. Tai sen riftinkin yhdistää. Että. Kyllä, se on kanssa heti kun näkee, että joku on vähänkään jumissa jossain on ongelmia, ne pitää mennä kysymään, että voiko auttaa johonkin. Kyllä, kyllä, hieno. Tämmösen pelin kun hoitaa hommaa, niin kyllä varmasti tulee totani, niin tuttavuuksia. Kyllä. Näillä ei varmaan 100 kilometriä, 200 kilometriä ainakaan pääse ilman pelti pystyssä. Katsotaas mitä toi sanoo toi lämpötila. Lämpötilat on nyt ainakin ok. Tää on vahva epäilys, että toi tosiaan termarikosta vuotaa, mutta kyllä mä luulen, että me tästä tohon parkkipaikalle päästään, niin mä otan ottaa huomenna tota uuden termarikotelan. Tai sitten tässä parkkipaikalle. Ellei sä ostaa sitä multa, niin... No sehän riippuu paljonko hinnasta, laitahan kamera pois ja sovitaan hinta sinne. No mä laitan tätä kamera kiinni. Tota noin niin. Hei, kiitos kun katsoit tämän jakson ja tota, nähdään taas sitten seuraavassa videossa ja muistahan laittaa peukkua tälle videolle ja tilata kanava. Yritetään saada 10 000 tilaajaa tälle vuodelle kasaan ennen kevättä kesää. Niin hei, kiitoksia ensi videon pariin. Moi moi!